B. Nyt sitten jatketaan näiden akkuauton uusien palveluiden parissa ja nyt katsotaan miten tuommoisen Model S:n akun tiiveys testataan painekokeella ja sitten vähän muutakin sen jälkeen. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Auto25 et Mobility, Suomen suurin ja upein auto- ja liikennetapahtuma. Tässä päivä ja tässä paikka. Nähdään siellä. Niin päästäänkö me nyt ihan hommiin, että aletaan tekemään Joo, painetestiä? nyt siirryttiin tähän S:n alle tuolta 3. ja tähän tullaan nyt oikeasti ihan tekemään painekoe ja tavallaan vähän jännittävä tilanne, kun tämä on meidän tämä Jannen S ja tälle ei ole tehty meille vielä koskaan mitään huoltoa tai tarkastusta, niin Jännittääkö sua nyt? Mahtaakohan Jannen akku vuotaa? Totta kai se vähän jännittää, koska aina kun on oma auto kyseessä ja niin kuin Niklas just sanoi, että mitä sille ei ole ikinä tehty, niin nyt tehdään ja katsotaan mille se näyttää. Katsotaan tuleeko kallis korjaus. Kyllä, just näin. No onneksi siinä on vielä takuuta voimassa. Tässä Model S:n tapauksessa niin meillä on nyt kyseessä tämmöinen niin sanottu uudempi kotelo. Ja näissä uusissa koteloissa ei ole sitä surullisen kuuluisaa ruostuvaa sulakekantta sieltä päältä. Okei. Vaan näissä on nyt itse asiassa todettu tämmöiseksi hapettuvaksi alakanneksi, että tämä ei ruostukaan, mutta tämä alkaakin hapettumaan vuotavaksi. Joo. Että tavallaan ominaisuudet on saatu säilytettyä vaikka... Niin, mutta tällä kertaa ei se kansi vuodakaan, vaan siellä itse asiassa se muovinen runko, johon nämä ruuvit sitten esimerkiksi kiinnittyy tästä, niin se muovinen runko niin kuin pikkuhiljaa, siellä on kumitiiviste tätä pohjapanssaria vasten, niin se kerää pikkuhiljaa hapettumaa tonne, kun tästä pääsee semmoinen rako tonne. Niin se hapettuu sieltä, että ollaan jopa löydetty tämmöinen vuotava alasulakekansio tässä vaiheessa. Että sieltä oli päässyt ihan, se oli semmoinen, mikä korjattiin sitten, että se oli ihan tämä etuseutu tästä akusta sitten päässyt ihan märäksi sen kautta. Tuossa virallisessa Teslan painetestissä, niin se painetesti tehdään näissä Sissä, niin täällä on akun takareunassa, voidaan itse asiassa, pitäisikö käydä vaikka vilottamassa tuolta sitä tulppaa, niin täällä on akun takareunassa on semmoinen ihan niin kuin painetestitulppa. Siellä on semmoinen ihan kartiokierteinen tulppa, niin no sinähän ei kovin kivasti tietenkään pääse, kun tässä on apurunko ja kaikki edessä, niin näin 2.0 kansiin, niin ollaan sitten tehty tämmöinen adapteri, joka laitetaan sulakekannen tilalle ja saadaan siihen sitten painetta. Mutta lähdetään irrottaa toi. Eli siis siellä on painetta nyt? Joo, sieltä vapautui painetta ja sehän siis päästää todella hitaasti sitä painetta sieltä akusta. Se venttiili, niin siellä on paine, vaikka se hengittää siihen kuten kuuluukin. Siinä on nyt sulakekansi. Voidaan heti tästä katsoa, että onko Jannella huono tuuri lotossa. No ei näytä olevan niin ainakaan juuri paljon kosteutta. Mutta niin, on siinä kyllä selvästi. Mutta kyllä se nyt, niin kuin, ei sitä voi täysin rutikuivaksikaan sanoa, mutta nämä saattaa olla välillä niin kuin ihan pisaroilla. Joo. Että yksikin tässä just oli, joka oli niin kuin ihan todella märkä. Joo. Mutta voisi sanoa, että miksi tämmöinen vaikka kannattaisi tehdä, niin tässä havaitaan jostain aika pieneen hintaan tavallaan se, että olisiko niin kuin erittäin oleellista tehdä vaikka se meidän huolto. Joo. Jossa sitten saadaan se kosteus pois aiheuttamasta vauriota enemmän. Sulla on nyt niin kuin noin volttihanskat kädessä. Joo, kyllä se ihan Teslan osien mukainen on, että jos sulakekansi lähtee, niin tostaan ei siis kyllä oikeasti pysty sormeaan törkkäämään sinne sulakkeeseen. Että tässä missä on tämä sulake täällä alla, niin siihen on laitettu semmoinen vielä erillinen sisämuovikansi siihen sulakkeen eteen, koska muuten sieltä saattaisi vaikka sulake tippua, jos se olisi vaan laitettu hollille tai muuten. Nyt meillä on tämmöinen sopivasti Jannen S-värinen painetestikansi siinä. Sävy. Onko teillä joka auton värille oman värinen kansi? On tietysti. Mutta onneksi noita Siä ja kovin montaa väriä, niin ei tarvitse kuitenkaan kovin isoa varastoa. Meillä on tällainen yksinkertainen ja toimiva painetestikärry, eli meillä on siellä paineen alentaja tuolla alla ja näihin laitetaan siis hyvin pieni paine, että se on ihan tuon Teslan ohjeen mukainen noin. Niin, eli se ei olisi toi kompuran paine, vaan paljon... Joo, ei, kyllä sille akulle ei tapahtuisi kivoja jos se
kompuran paineen sinne teräyttäisi. Eli älä kokeile tätä kotona. Ei, että se on 11,4 millibaaria, eli niin kuin 0,0114 baaria, kun se sitten on. Se on äkkiä ilmapallona toi kansi, jos niin, vähän meillä on vielä sellainen mysteeri, että meillähän tuli tämmöinen, mitä saattanut jossain muuallakin nähdä, että kun on yritetty korjata S-akkoa, niin meillä on tullut yksi semmoinen, joka näytti vähän siltä, että onko sinne laitettu se kompuran paine. Että siellä oli vähän semmoinen niin kuin hassun pyöreä se kansi aina tuosta moduulien kohdasta. Joo. Mutta me ei lähdetä tosiaan semmoisiin paineisiin, että tarkistaa vielä, että on paineettomana tuo. Nyt voidaan ottaa nuo hanskat pois. Sitten laitetaan. Eli sinne laitetaan nyt pieni paine. Kyllä. Ja itse asiassa sen vielä unohdin, eli täältä tulpataan tuo juuri se kyseinen tuo venttiili? Joo, mutta ei vielä laita sinne ilmaa. Okei. Kun täällä on neuvoa jo täällä. Täällä on niin kuin S:n tämä hengitysventtiili. Ja S:ssä on vain yksi. Se on jopa hyvin todennäköistä, että kun tämä on niin kuin nyt todennäköisesti alkuperäinen venttiili, niin se ei todennäköisesti päästä mitään lävitseen. Ja sehän voitaisiin ihan vaikka nopeasti koittaakin, että onko siellä, päästääkö se mitään lävitseen vai eikö se päästä. Eli sä lasket nyt sieltä painetta tänne. Joo, nostetaan se sinne 11,4 ja se meni just siihen. Sen paineen ei saisi minuutissa laskea 0,7. Löytyy ihan Teslan manuaaleista. Siinä nähdään, että tuossa 11,1, 11,2 pyörii. Siinä on semmoinen pieni, melkein kaikissa näissä akkukotelotesteissä aina semmoinen valmistajaohjeessa, että siinä annetaan se paineen tasaantua suunnilleen minuutin ja sitten aloitetaan se varsinainen testi. Niin tästä on melkein kun tuota lukuakin hetken katselen, niin huomaa, että ei tämä ole niin kuin nytkään sitä 0,7 pudottamassa tuosta minuutissa, että sehän nyt melkein jäi tuohon 11,1. Joo. Sitten kun täältä pulpautetaan tämä venttiili pihalle, sieltä pihisee ilmatulos ja meni nolliin. Joo. Näin. Eli siis toimiks tuo venttiili vai ei? Se on hyvä kysymys. Me nähtäisiin, jos se äsken jäi siihen 11,1 roikkumaan noinkin pitkäksi aikaa, niin jos me laitettaisiin sinne uusi venttiili, niin sen pitäisi pudota vähän enemmän. Joo. Et sen kyllä huomaa sitten yleensä, että sillä on tullut semmoinen niin kuin mutuarvo tässä meilläkin, että mikä se on se ero, että onko sulla tulppa tossa vai onko sulla se hengittävä venttiili. Joo. Niin kyllä se aika nollissa on ollut. Onko tässä nyt sit uusia? Joo, tässä on Teslan uusia hengitysventtiilejä. Joo. Et se menee kyllä valitettavasti lähes hengittämättömäksi se vanhan S:n-kotelo. Joo. Ja varmaan kolmosissakin, jos ei niin näitä välillä vaihda. Että tuossa meidän tarkastuksessakin nämä vaihtuu sitten uusiin. No kuinka usein noita kannattaisi sitten vaihdattaa? Sillä ei taida mitään kyllä ohjearvoa olla, että kyllä se varmaan siinä muutamassa vuodessa saattaa olla tonkin käyttöikä. Että se varmaan riippuu kovasti siitä, että kuinka sattuu rapaantumaan. Joo. Sitten kunkin kuljettajan käytössä. Eli jos toi olisi ollut ihan huono toi venttiili, niin se olisi tyhjentynyt saman tienkö? Niin, tai siis juuri toisinpäin. Vai toisinpäin? Tämä ei ainakaan vielä toistaiseksi ole tullut semmoisia, että nämä olisi vuotanut määrättömästi, vaan kun tässä on tämä hieno kalvo, jos tuohon pystyy tarkentamaan, niin sehän on mennyt tuommoiseksi kuraseksi. Että siellä on niitä mikroreikiä, ja jos se mikroreijät täyttyy jollakin kuralla, niin ei sieltä mikään mene läpi. Jos mä täytän sitä uusi vertailuksi, niin tämä on ihan tuollainen puhtaan valkoinen tämä. Joo. Eli siis kerrataan nyt vielä. Sinne laitetaan paine, joka oli mitä 11? S:n tapauksessa 11,4 millibaaria. Ja se ei saisi pudota enempää kuin 0,7. 0,7. Joo. Ja se tavallaan niin kuin me pidetään sitä hyvin tärkeänäkin arvona sitä vuotoa, koska Tesla on se sallittu 0,7, mutta jos se vuotaa 0,7, niin kyllä se jostain vuotaa. Että ei se ole hyväksi mikään pieni vuoto. Että jos tämmöinen niin kuin meiltäkin valmistuu korjauksesta, niin kyllä se vuoto on 0 sen minuutin aikana. Tuolla niin kuin 0,1 millibaarin tarkkuudella. Joo. Right. Että, no nyt ei otettu virallisesti aikaa Jannin S:stä nyt, mutta kyllä se kovasti näytti siltä, että kyllä meillä oli painetesti läpäisty puhtain paperin. Jopa siis useimmin se vuoto on jossain muualla tuolla kotelossa kuin niissä umbrelloissa. Okay. Että se on vähän niin kuin semmoinen, ei sitä pysty ennakoimaan ennen kuin sitten se akku on alas, että jos tässä havaitaan, että se vuotaa kovasti, niin se selviää käytännössä vasta sitten, kun saadaan tämä akku täältä alas. Joo. Onko tässä, tämä on nyt uudempaa versio, niin onko tässä yhtä paljon niitä umbrellaventtiileitä tuossa helmassa?
Niitä on muutama eri versio. Tässä onkin pöydällä tämä yksi tämä niinku yleisin malli. Eli se ihan alkuperäinen S sieltä ensimmäisiltä vuosilta, niin tällainen yksi on siis jokaisen moduulin kohdalla periaatteessa tuolla ulkokehällä akkua. Ja täällä oli jokaisessa tämmöinen niinku silikoniventtiili, joka on siis niinku umbrella-venttiili nimeltään. Se tarpeeksi tulee painetta, niin tuo aukeaa tuosta ja se tulee tavara pihalle. Niin tämä on nyt se, mitä ehkä useimmassa S:ssä on tällä hetkellä. Niin on tämmöinen, että sieltä on suurin osa laitettu tämmöisiksi sokeiksi tulpiksi ja sitten on vaan pari. Joo. Ja sitten ihan uusin, joka taitaa olla jossakin noin 20 vuoden Sissä ja siitä uudemmissa, kunnes ollaan menty siihen Palladiumiin, siihen ihan uuteen korjaukseen, sitten ihan eri akku. Niissä taas on semmoinen, että se on periaatteessa ihan sama kuin tämä, mutta ne on laittanut jokaiseen tällaiseen niin Teslalla yhden tämmöisen Gore-Tex-venttiilin. Eli miten se nyt sanoisi, uusimmissa vanhemmissa Sissä, niissä on niin kuin 14-kertainen toi ilman vaihtuvuus sitten sen myötä. Ja siinä ei ole enää noita umbrella-venttiilejä ollenkaan. Siinä on edelleen nämä 2 umbrella-venttiiliä, mutta sitten lisäksi vielä noin. Joo. Mutta se, mikä ehkä oleellisin parannus niissä uusimmissa on se, että noiden akkukotellaan tuossa yläpahkan päällä. Siinä ihan uusimmassa vanhimmassa S:ssä niin tämä venttiili on poistettu. Ja tämä on kyllä myös semmoinen, että niin kuin lähes useimmiten, että jos tämä huomataan, että akku vuotaa, niin se on tämä venttiili, joka vuotaa. Eli tämä on semmoinen, joka jos sinne tulee liikaa painetta kumpaan suuntaan tahansa, niin toi läväyttää saman tien ilmat pihalle. Että tuossa ei ole mitään Gore-Tex-venttiilejä ja muuta. Ja jos lukee tämän venttiilivalmistajan ohjeet, niin ohjeessa sanotaan, että älkää laittako sitä pystyyn, että sinne kerääntyy likaa ja se alkaa vuotaa. No täällä se on tosiaan pystyssä. Okei. Tuo on poistettu siitä uusimmasta ja se on sitten korvattu sillä, että siinä on lisätty niin kuin monin kerroin se niin kuin tuo Gore-Tex-venttiilien määrä, ettei sinne syntyisi sitä liian korkeata tavallisen käytön painetta. Joo. Tässä on nyt sitten pari näitä venttiilejä, jos otetaan tähän tämä uusi puhdas rinnalle, niin täällä on tämmöinen venttiili, joka on sitten oikeasti myös vuotanut. Eli sen näkee tuo venttiilin sisältäkin, koska tämä siis, mikä on tämän oorenkaan yläpuolella ja näkyy tässä keskellä, niin se on niin kuin akun sisätilaa. Tämähän on jo niin kuin hengittänyt sitä kuraa itseensä ihan huolella, ja jos siellä on kuraa täällä tämän läpän alla, niin silloinhan se käytännössä johtaa saman tien niin kuin kapillaarisesti vettäkin sinne sisälle. Joo. Ja tuossa justiin tänään esimerkiksi kävi yksi S-tarkastuksessa, saattoi olla jopa alkuperäinen 13 vuoden akku, ja siinä ei pysynyt esimerkiksi yhtään paine sisällä, niin pahasti pelkään, että siellä on varmaan tämän näköinen sulakekansi, jossa on jotain tuommoista reikää mahdollisesti sisällä. Joo. Eli tarkastuksen avulla niin löydetään aika kivasti se, että onko siellä jotain, joka aiheuttaa murheita, kun noi S:ien akuthan on siis muuten osoittautunut aika todella laadukkaiksi kennoiltaansa ja muuten, että varsinkin joku niin kuin ensimmäisen pään S, niin niissä on niin kuin kennot aika todella kivaa katsottavaa yleensä kennojen arvot, kun ne käy tässä meillä korjauksessakin. Joo. Että jos ne saisi pidettyä kuivana, tiiviinä, ettei siellä tule sitä hapettumia sisälle piirilevyihin ja mittalankoihin, niin ovat varmaan niin kuin todella pitkäikäisiä akkuja kyllä. Joo. Että tarkastuksessa me päästään tavallaan jyvälle siihen, että onko syytä tehdä jotain, jotta saadaan sitten pitkäikäinen akku. Joo. No mitäs tämä painetestitarkastus nyt sitten maksaa? Niin, eli tämä meidän ikään kuin akkuraportti, akkutarkastus, mistä saadaan sitten kapasiteetit ja painetestit ja muut, niin se on 229 Joo. sitten tehtynä, että saadaan se, tällä hetkellä tarjotaan se vähän jopa niin kuin mielestäni ehkä turhan kerullisesti, että me tehdään tällä hetkellä aika paljon työtä, että me saadaan kaikki tuo diagnostiikka, että meillä on nyt varmaan tämän vuoden aikana tulossa oma diagnostiikkajärjestelmä, jolla sitten saadaan niin kuin kivasti ja nopeasti pilveä ja raporttia pihalle. Niin. Okei. Ja siis siinä saadaan nyt akun sohhi myöskin? Kyllä. Onko se niin kuin sen auton oma järjestelmän antama sohhi vai se on niin kuin Teslan akkuhallintajärjestelmä ja se on todettu myös niin kuin tämä Teslan antama arvo, niin se on aika todella hyvä niin kuin arvo. Että mikä tahansa tuommoinen niin kuin pikatesti tai muu, mitä tehdään niin kuin täysin ajamatta tai ajaessakin, niin kyllähän se otetaan sieltä BMS:ltä se tieto niin, kyllä. joka tapauksessa. No nyt meillä on siellä raportteja. Tässä meillä ei ole juuri näiden autojen raportteja nyt pyöräytetty tähän hätään. Tässä on muutama esimerkkiraportti. Tässä on X:stä ja 3:sta. Ihan todellisia tapauksia joka tapauksessa, niin saadaan heti auton tiedot, saadaan yhdistettyä ne siihen oikeaan autoon, mikä on tehty. Akusta jäljellä oleva kapasiteetti heti ensimmäisenä tarjolle. Mm-hmm. Ja sen jälkeen annetaan yhteenvetona ikään kuin meidän sanallinen yhteenveto siitä akusta, että mikä sen niin kuin yleinen kunto on, mitä me suositellaan, mitä kannattaisi tehdä. Sen jälkeen päästään sitten eriteltyihin näihin dataan kiinni, käydään kapasiteetit läpi,
Model S:n tapauksessa on mukava käydä läpi moduulikohtaiset kapasiteetit, kun se on tavallaan aika usein, jos niin kuin siellä on moduulikohtainen kapasiteetti, vaikka yksittäinen moduuli eroaa niin kuin ihan merkittävästi, ja merkittävästi on niin kuin muutamia prosentteja tai enemmän. Silloinhan se tarkoittaa, että joku kenryhmähän siellä silloin oireilee, ja saattaa toimia pitkäänkin, mutta saattaa olla, että on sitten kohta akkuremonttia edessä. Miksi nämä on pienempiä kuin tuo 93? Se on hyvä kysymys, ja se on ajateltu, että sitä aika usein varmaan kysytäänkin tähän itse asiassa avattu suoraan. Että ne on tällä hetkellä, niin nämä on akkuhallintajärjestelmän niitä ampeerituntiarvoja suhteessa sen akun teoreettiseen maksimiampeerituntiarvoon, ja se ampeerituntiarvo on todennäköisesti semmoinen, että ei se auto ole ehkä uutenakaan ollut sitä. Joo. Niin me ei olla vielä iteroitu täältä ikään kuin käytössä olevasta kapasiteetista niin tähän tätä samaa. Että Joo. Tämä niin kuin raportti elää meillä hyvin vahvasti. Meillä tulee koko ajan viikoittain tähän lisää uusia tarkastuksia ja korjauksia juuri tämän tyyppisiin asioihin, että ei tulisi tämmöisiä epäselvyyksiä. Joo. Sitten käydään sieltä itse moduulijännitteitä läpi, jänniteeroja moduulien sisällä. Juuri tämä moduulien sisäinen jänniteero on niin kuin se ikään kuin avainluku, että jos nyt joku haluaa sieltä Scanmah Teslastakin seurailla akkunsa hyvinvointia, niin akku itsessään kokonaisuutena sallii aina tietysti enemmän sitä jänniteheittoakin, joka viittaa vähän sitä kapasiteettieroonkin, mutta sitten moduulien sisällä on se tärkeä. Ja sitten katsotaan myös lämpötila-arvot, koska jos ne akussa on hirveän monta sensoria, jos ne hirveästi heittää toisistansa, niin se voi olla viite, että siellä saattaa olla jotenkin tukkeumaa vaikka siellä vesikiertoisessa järjestelmässä tai sitten ihan vaan anturi irronnut jopa paikoiltaan, että molempia tapauksia on nähty. Käydään akun vikakoodeja läpi, jos niitä on. Katsotaan, että paljonko akkua on pikalatailtu. Ja sitten tuo eristysvastuusarvo, mistä oli aiemminkin puhetta, niin tämän auton tapauksessa niin tämä oli niin kuin ihan selkeästi märkä auto. Sieltä saatiin tuollainen arvo ja sitten tästä nähdään vielä kolmannelta sivulta. Otetaan talteen kuva siitä akun pohjasta. Käydään läpi myös esimerkiksi akun varoitustarrat, kun nämä on kaikki asioita tavallaan, mitkä myös on kiva tarkistaa, jotta esimerkiksi tuu sitten murheita vaikka katsastuksessa, että koska jos sieltä jostakin vaikka sulkekannesta puuttuu se varoitustarra ja sen niin kuin katsastaja ikään kuin tietää, että sen pitäisi siellä olla, niin sehän pitää sitten käydä Teslalta tai esimerkiksi meiltä sitten hakemassa se tarra. Tarkistetaan nuo helmat S ja X:n tapauksessa ja sitten täällä itse asiassa vielä viimeisellä sivulla kuvakin tuosta tiiveystestiin liittyen, että tämä oli tämä kansi ihan märkä siinä tapauksessa, että suositeltiin vahvasti, että kävisi sitten kuivauttamassa meillä akkunsa, kun se vielä niin kuin tuon diagnostiikan osalta näytti ihan terveeltä akulta ja toivottavasti pysyykin semmoisena, ettei tuo kosteuseriä aiheuttamaan siellä vaurioita. Eli tässä on niin kuin raportissa oikeastaan aika kivassa paketissa, että jos itse Teslojen kanssa työskentelevänä haluaisin ostaa Teslaa, niin tässä on periaatteessa ne, mitä mä itsekin katsoisin siitä akusta. Että jos epäilyttää, kun on ostamassa, niin voi tuoda tänne. Kyllä, että on niin kuin erittäin toimivan näkisin kyllä siihen. Joo. No niin, nyt on saatu tällainen pikakatsaus näihin teidän uusimpiin akkukorjauksiin. Niin jos epäilyttää, niin täältä sitten niitä saa varmasti. Kyllä. Millaisella toimitusajalla? No näitä tarkastuksia pystytään tekemään jopa niin kuin aika todellakin nopeasti, että kun sehän aika usein on semmoinen, että nyt pitäisi tämä auto ostaa tai myydä, niin se usein halutaan nopeasti, niin saattaa onnistua jopa niin kuin samalle viikolle. Joo. Aika hyvinkin, kun tämä on kuitenkin tämmöinen, se on noin siis, se tarvii varata noin 2 tuntia. Joo. Tai 2 tuntia on se, mikä varataankin. Et sen aikana ehditään tekemään kaikki nämä tarkastukset ja diagnostuukkia sitten hetken päästä sitten, mutta jossain tulevaisuudessa niin pystyy sitten muillakin toimipisteillä näitä tekemään. Joo. All right. Kiitos paljon esittelystä ja käykäähän kommentoimassa, että miltä näyttää teidän silmään nyt tämmöinen Teslan akkujen huolto ja ensimmäiset vaihtoakkusysteemitkin. Niin käykää tykkää videosta ja kommentoimassa ja käykää tilaamassa kanava ja käykää myös harkitsemassa sitä BÖ Plus-jäsenyyttä, koska sitten näette nämä kaikki ensimmäisten joukossa. Palataan seuraavaan sähköautovideolla. Bye bye! Täältä just nähdään, että täältä niinku nyt täältä putoaa tätä muhennusta nyt. Niin. Okei. Tänne on päässyt hapettumaan tänne tiivisteen väliin. Joo. Ja sitten se tuolta möngettää itsensä koteloon asti tuo hapettumaan. Joo. Siinä on sitten ainoa vaihtoehto, että pitää akku avata ja tehdä se kunnostus. Kyllä, mutta sitten millä tämän saa sitten pitämään edelleen, niin tähän vedetään semmoinen monista muiden automerkkien akuissa tuttu semmoinen ei-kuivuva massa. Joo, butyylimassa. Niin semmoinen, tai semmoinen, siis on semmoista sinistä geeliä. Joo.
onko se nyt hydrofobinen vai mikä se termi on. Joo. Se saa pidettyä ton sauman sitten